Morjens! Tänään jutellaan jo kolmannesta seksuaalioikeudesta, eli oikeudesta suojella itseään ja tulla suojelluksi. Mennäänkin suoraan asiaan. Tän oikeuden voisi tiivistää siihen, että sulla on oikeus keholliseen koskemattomuuteen. Tää tarkoittaa esim. Sitä, että kellään ei ole oikeutta koskea suhun ilman sun lupaa. Myös sun tulee kunnioittaa toisten koskemattomuutta. Tän oikeuden taustalla on vahvasti se, että sut hyväksytään just sellaisena kuin sä oot. Sulla on oikeus olla oma itsesi ja olla turvassa. Esimerkiksi kapeat käsitykset siitä, millaisena sun tulisi poikana tai miehenä olla, voi estää sun itseilmaisua ja toisaalta ajaa suostumaan asioihin, joita et oikeasti haluisi. Esimerkiksi välttääkseen kiusatuksi tulemista. Muista, että kiusaaminen ei ole koskaan hyväksyttävää ja sillä on kauaskantoisia vaikutuksia. Väkivalta ja sukupuolten välinen epätasa-arvo on yksi suurimmista haasteista koko maapallolla. On tärkeää, että yhteiskunta hyväksyy ja tukee nuoria, jotta jokaiselle muodostuu positiivinen minäkuva. Näin ollen jokainen meistä voi kasvaa ja kehittyy ilman pelkoa. Seuraavaksi päivän vinkki. Käy kuuntelemassa Sexual Rights Q&A podcast Spotifysta tai hyväkysymys.fi. Ehkä jo arvaatkin seuraavan aiheen. Ensi kertaan!